Tästä se lähtee. No niin, mä oon odottanut tätä pitkään, että mä voisin nyt ottaa puheeksi tämän, että minkä takia mä haluan tehdä omia kappaleita. Tässä on sellainen tarina taustalla, että kun mä olin lapsi, niin sitten isä kertoi mulle Beatlesista. Isä oli ollut lapsena kova fani. Beatles oli tehnyt suuren vaikutuksen siihen lapseen, josta myöhemmin sitten tuli mun isä. Ja nyt isä on mennyt kuoleen ja faktoja ei voi enää tarkistaa. Tää on nyt ihan sellainen muistin varassa. Mutta näin siinä taisi kuitenkin käydä, että isä se varmasti oli, joka mulle puhui siitä, että on olemassa sellaisia artisteja, jotka tekee omia kappaleita ja sellaisia, jotka laulaa muiden tekemiä kappaleita. Ja mähän sitten kuuntelin näitä mielenkiinnolla näitä ajatuksia, että osaisi tehdä oman kappaleen, se vasta olisi hienoa. Ja eli siis näistä keskusteluista jotenkin se varmasti alkoi, että ajatus tämän biisin tekemisestä alkoi kiehtoa mua. Sillä tavalla jotenkin teorian tasolla. Että nyt kun kuulee tällaisia artisteja, jotka kertoo esimerkiksi haastatteluissa, että tein lapsena biisejä ja säästin itseäni jollain millä tahansa esineellä, mistä vaan kuuluu ääni ja muuta, niin lapsilla on tuo etupuolellaan, että kun ne ei tiedä, että se on mahdotonta, niin silloin mikään ei myöskään estä niitä. Ne vaan käy toimeen ja alkaa tekemään. Mutta mä olin ilmeisesti kuitenkin sen verran iäkäs jo näiden keskustelujen aikana, että mä tiesin, tai pidin selvänä, että musiikin tekeminen, musiikin säveltäminen kuuluu aikuisille. Ja se on tosi vaikeaa. Että siis se vaatii sellaisen eron kaltaisia taitoja, vähän niin kuin joku taikuuden harjoittaminen tai jotain. Että harvat sellaiseen pystyy. Mulla oli ehkä mielessä jotkut semmoiset koulun musiikkiluokan säveltäjien kuvat, jotka oli semmoisia etäisiä, kaukaisia, vanhoja miehiä. Ja näin ollen sitten mä en tullut ajatelleeksi, että voisi vaan käydä toimeen ja alkaa tekemään. Että sen kun vaan aloittaisi ja tavallaan vähän kävellen, opetellen. Ja näin ollen mä en sitten pitkään aikaan tehnyt mitään todellisuudessa. Mä vaan tää oli vaan jossain siellä täällä näin taustalla tää ajatus, että voisi Ja mulla oli nuorena kaikenlaisia musiikkiharrastuksia ja sitten mä vähän duunailin sitä ja tätä ja näin eri soittimia. Ja oli tämmöistä kaikenlaista, mutta sitten kun mä sitten vanhenin, niin sitten ajoin nämä alas pikkuhiljaa nämä eri hankkeet, että lopettelin sitä erinäisten syiden takia. Mutta sitten kuitenkin jäi se semmoinen pieni ajatus jonnekin sinne, että ehkä tämä ei ole ihan lopullista kuitenkaan, että tämä mun eroni musiikista ei välttämättä nyt olisi ihan vielä näin lopullinen. Ja sitten vuonna 2019 kävi niin, että erinäisten asioiden seurauksena, mitä mun päässäni tapahtui, mulle tuli musiikkikohtaus. Semmoinen lyhyen ajan sisällä tuli sellainen, että semmoinen yhtäkkiä semmoinen suuri tarve, että nyt pitää kaivaa nämä vanhat projektit esiin. Ja mulle tuli päähän kaikkia uusia ideoita, että tältä sen pitäisi näyttää ja tältä sen pitäisi kuulostaa. Ja mä kehittelin tällaisen artistin, jonka nimi on Anna Muta. Ja sitten siitä tuli se sellainen uusi lähtö siihen, että mä jotenkin tajusin, että tämä on sellainen juttu, millä tulee olemaan kysyntää. Eli siis nyt syntyy sellaista musiikkia, jonka joku myös haluaa kuulla. Ja sillä tiellä tässä nyt ollaan sitten. Ja nyt on Luurangot kaappiin on ensimmäinen kappale, joka on julkaistu. Ja lisää on pöytälaatikossa. Ihanaa. Kiitos, että sain kertoa tämän teille. Mulla on päässä kaikenlaista muutakin, mutta se tulee sieltä ulos sitten, kun tilanne on sopiva.